kello käyntiin. Vois laittaa. No niin. Sitten mennään. No niin, sieltä lähtee. Meillä on niin, apumies lähti matkaan. Molemmilla omat huollot, ei oo kyseessä juoman kantaja kuitenkaan. Mutta tarkoitus siis juosta 4 luuppia tahkolla. Elikkä tosta menee reitti 3 kertaa ylös joka luupilla ja nousumetrejä arviolta 2400. Et katsotaan kellosta jälkeenpäin miten menee, mutta rauhallinen alku ja kiristellään sitten joka kierroksella, että otetaan kuulumisia aina välillä. Reitin vaativin osuus. Tän takia olisi voinut olla vaikka nappulat, mutta tää on sen verran lyhkä, että voi ottaa vaikka rauhassa. Ei mitään. Tästä mennään tämmöstä pientä vierivää kiveä alas ja toivotaan vaan ettei kaadu. Won't get the best of me, baby. I won't lose control. Time and time again, I don't know why you try. Don't come back to my side, just to say goodbye. Burn my couches on their trail, sleeping on your playbook. Won't get the best of you, baby. I won't be your host. Eka luuppi alkaa olla pikkuhiljaa taputella tästä vaan kivikon läpi tonne hotellille. Siellä on sitten omaa huolta. Nyt on loput luuvit pitäisi olla järjestää huolto, niin voita repu heittää hitoilleen ja varmaan kamerakin jäänyt niinku pariksi luuviksi tohon, että sitten katsotaan jos muistaa ja jaksaa ja kehtaa ja mitä ikinä, niin katsotaan sitten viimeiselle luupille taas, että sitten ollaan jo vähän niinku tiloissa. Että nythän tää on niinku vielä ihan selkeästi lenkin puolella ja vielä jopa normaalia iisimpi, kun on juonut hyvin ja geelejä ja kaikkea otettu niinku silleen, kun ei vielä nyt normaalisti tämmöisellä. Tähän nyt on mennyt, katsotaanpa kohta, kun vähän helpottaa toi maasto. Nyt on niinku 137 tultu liikkeellä. Siinä ehkä pikku pari stoppia tuli, mutta näen, että nyt on normaalisti vielä siinä mitassa, että välttämättä olisi nestettä mukana niin omalla lenkillä.
Taas on reppu väljissä. 66 kilsaa. Ei sitä lokkaa. Aletaan päästä itsensä kanssa keskustelemaan. Sinänsä perusvauhti ihan jees, toki tippunut jo sekin aika paljon. 2 luuppia oli helpohko ja 3. alkoi niinku selkeästi laskuihin. Vauhti tippui tosi rajusti ja nousut ihan kun ne oli alusta asetettu iisisti, niin oli ihan ok. Mutta laskuissa iso ero, perusvauhti vielä ok. Kuitenkin selkeästi hitaampi kuin 2 ekaa. Viimeinen luupi tulee olemaan hitain varmasti. Noi on niinku ihan turvallisuussyistä niin aika hitaasti mentävä tuo laskettelulinja alas, kun se mennään niinku on yksi pitkä ja yksi semipitkä ja yksi lyhyempi pätkä, mikä on selkeästi niin jyrkkää, että sinne joutuu vetämään todella varma päälle. Mutta ei siinä. Ei ihan joka päivä ole tullut tätä vaita 70 juokstua. Vielä tässä nyt kuitenkin vielä se rapia 15 vai 20 on ennen kuin pääsee suihkuun. Okei, tällä mennään. Otetaan vielä. Tällaista mennään. 80 ei ole ylitetty. Aika lailla tämmöstä mukavuusjuoksua tämä jo on. Mutta rapiaa 5 minuuttia. 5 minuuttia tämmöisessä louhikossa vielä. Aikaa laitetaan reittävästi. Niin vaikka tämmönen tuplomeraki. Ja ei sinänsä. Sanotaan, että tässä on tosiaan vähän loppua kohti meneminen kärsinyt, mutta sinänsä sitä mental aspect, kun yksin tämmösen jauhaa, niin siinä saadaan hyvää kehitystä sille puolelle. Ja sitähän tää on keskustelua itsensä kanssa, että oliko tossa mitään järkeä. Ja vaimon sitä monta kertaa kysy ennen ja varmasti kysyy jälkeenkin. Niin että tietysti sellaiset järkiperusteet on aika vähissä. Ainut on tämä ensi vuoden ötilöö, mut siinä pitkälle on. Tekee hätää on taas yhden kerran ihan tasa sitä, että because I can tyylistä. Mutta ei siinä. Rapia 3. Tuolta mennään vielä yhden kerran topin kautta. Tää on ehkä ainakin meikäläisen mielestä hauskinta pätkää tällä reitillä, tämmöstä loivahkoa nousua. Pikkusen haastetta, pikkusen kiviä, mut kuitenkin, että on niinku jonkun verran vauhtia. Ja varsinkin kun Torreella paino, niin oli oikein hyvinkin vauhtia. Mutta en tiedä. No kyllä mä pois osaan vähän ilta taas yhden kerran hämärtyy. Onneksi on Kutponen vetänyt viivan koko reitille, niin sitä tiukasti seuraten. Ja sitten loppua laskettelurinnettä, niin siellä on sitten leveitä painaa. Mut tämmöstä tää on. Tässä parasta on niinku ihan tasan, että joskus pääsee maaliin. Kaikki hyvä loppuu aikanaan. Nyt on muutama 100 metriä tästä naputeltavaa ja tämmönen itselle muistiinpanoksi vuoden päästä. Älä sitten missään nimessä niin soita Kutposelta tuplataan taas matka, että tää on maksimissaan 84.
juonnollisesti Teemulla. Ja tässä on juoksija maalin takana 84. Ja maalin Teemu Lemmettylä, savolainen teräsmies 80.